Nyt voisikin olla sopiva hetki arpajaisille. Toivottavasti säästitte lippunne, joiden toisella puolella on numero. Meillä on jotain todella mainioita palkintoja. Okei. Oletteko valmiita? Nyt mennään. Kenellä on tänään onnimyötä? Tästä tulee hauskaa. Ei ole mitään arpajaisia. Kuka väitti, että täällä järjestetään arpajaiset? Muu kuin minä. Hyvät uutiset, kukaan ei hävinnyt. Kukaan ei hävinnyt mitään muuta kuin sen ajan, joka nyt kului tämän asian selvittämiseen. Mikä onkin aikamoinen möhkäle. Jonain päivänä tulee hetki, jolloin teillä on 30 sekuntia elinaikaa, niin muistelkaapa silloin minua ja ajatelkaa minua haaskaamassa teidän elämää ja koittakaa hymyillä.